aivan mieletön lentopallo perjantai on täällä meillä Iskelmä Sastamalan studiossa. Täällähän meillä mukana on myös Niko Suihkonen Valepasta. Moi. Ja Markus Kaurto Valepasta. Morjesta. Eikö se ole ihanan kuuma päivä tälleen perjantaina? Kyllä, aika lämpimästi toi aurinko paistaa siellä jo, kun tuossa ulkona käveleskeli. Mites sitten, kuinka kuumaa oli Savovollea vastaan nämä teidän matka kohti finaalia? Ja kyllä siinä ajoittain lämpö nousi aika ylös ja kyllä siellä verkollakin välillä tunteet oli itse kullakin välillä vähän kuumina. Pystytkö pitämään mölyt mahassa vai menikö verkon läpi jotain tuhmaa? Kyllä aika hyvin, ei meikäläinen nykyään enää ihan hirveästi niitä tuhmuuksia siihen heitellyt. Se on hyvä, mites Niko sulla? No en minäkään yleensä ainakaan tuolta. Ehkä se on eniten toi Alani, joka niitä mölyjä päästelee sitten vähän joka puolella. Onks hän oppinut myös suomalaisia mölyjä? No kai se jotakin on, mutta ei niitä älttäntä viitti sanoa. Semmosia rumia sanoja kai se ainoastaan oppinut. Hyi Alan, hyi. Mitäs sitten, siellähän oli kauhea kamppailu, Hurrikaani vastaan Netta, ja tulos on tämmöinen, että Oulun Netta yllätyksellisesti tulee nyt teitä vastaan finaaliin. Mitäs Kaurto tämä herättää sinussa? No ei, on se nyt siellä finaalissa joku muu vasta sitten kuin Hurrikaani. Että, kyllä Netta ansaitti sen sillä, että ne pelas kyllä ne pelien tärkeät ja erien tärkeät hetket niin kyllä kuitenkin piirun verran paremmin kuin Hurrikaani, niin millä ne sen sitten kuitenkin ansaitsi. Että oli ne tiukat pelit, mitkä ne pelasi kuitenkin. Kyllä tuo oli niin kuin sitä kautta Ettalle niin kuin ansaittu homma. Kyllä. Kuoksan Ollin vetämälle porukalle työvoitto. Milläs mielin Niko nyt sitten lähdetään Oulun Ettaa vastaan taistelemaan? No varmasti samalla lailla kuin Savovolleltakin vastaan, tietenkin vähän erilainen joukkue vastassa, mutta eiköhän se lähde se oman tekemisen kautta, että miten se sitten Etta kaatuu. Että varmasti tulee tiukkaa ja pitkiä palloja, mutta eiköhän se, kun taistellaan tarpeeksi kovaa, niin sieltä tuu sitten. Mikäs on, Markus, sun tämmöinen niin kuin finaalien salainen taisteluase? Finaalien salainen taisteluase? No ei mulla kyllä mitään sellaista salaista, että kyllä se on, kun mennään täysillä vaan, niin kyllä, onko siinä mitään salaisuutta, mutta ei siinä finaalissa auta muuta kuin antaa palaa, että siinä on turha jäädä kyllä paikalle pohtimaan. Kyllä. Ja Tampereellahan aloitetaan pelit, ja pelit alkaa ensi viikon perjantaina. Mitäs niin kuin tässä välissä tapahtuu? No nyt on tämä viikko ainakin huilailtu vähän sen, ja sitten tästä nyt loppuviikkoa kohden, niin aletaan vähän reenailemaan, ja ensi viikolla sitten aloitetaan normaalisti reenaamaan ja koitetaan saada ukot kuntoon ja peli kuntoon. Onko teillä jotain hyvää niin kuin semmoista tsemppilausetta tai läppää tai jotain, mitä te aina sanotte toisinnelle treeneissä ja peleissä? Ei kyllä taida olla mitään sellaista erityistä. Ei taida olla mitään erityistä. Ei erityisiä juttuja. Hei, haluan vielä kysästä tässä, että mites toi tänä vuonna fanit on muistaneet teitä? No kyllä, no ainakin pelien jälkeen tullaan heittää läpyjä ja onnittelee voitoista ja tälleen. Että se nyt on ollut samaa kuin viime vuonnakin oli, että hyvin on muistettu. Ja sitten torilla he varmasti muistavat teitä paremmin. No kyllä, varmasti. Onko teillä muuten tätä Valepan kultaista mestaruusämpäriä? Ei kyllä, ei minun mielestä ainakaan, jos se joukkueelle yhteen on, niin minä ainakaan tiedä, että kun mä lähdin viime vuonna pois niistä mestaruusjuhlista jo, niin en tiedä mitä täällä on sitten saatu. Torilla jaettiin tämmöisiä upeita kultaisia niin kuin mestaruusämpäreitä, mutta se on harmi, jos teidän niin kuin kotoa ei löydy vielä tämmöistä. Täytyy pistää palautetta, että pojille kanssa kultaisi tämän. Kyllä varmasti vanhempien nurkista löytyy. Siellä niitä on jaettu. Kyllä mä muistelen, että niihin nimikirjoituksia väänneltiin silloin viime vuonna. Niin. No kommeet. Ja kun siellä kun tekee vappusimaa, niin se on tosi hyvän väristä ja näköistä. Kyllä varmasti on. Ei muuta kuin hei, yhdessä kohti vappua. Mutta sitä ennen me otetaan tähän loppuun leikkimielinen kisa. Meillä on ilmapalloja.
Meidän studiomies sanoo tuolta paikoillaan ne valmiit hep, ja me katsotaan, kuka puhaltaa ensimmäisenä ilmapallon, ja se ilmapallo pitää olla myös sitten solmittu. Paikoillanne, valmiit, hep! Selostusta, studiomies! Ei selosta! Ei, se oli Niko, joka sen voitti! Oliko solmu kunnolla? Tossa ei ainakaan. Tästä yhdessä kohti vappua ja torijuhlia. Kiitos tästä hetkestä, Niko! Kiitos. Ja kiitos tästä hetkestä, Markus. Kiitoksia. Ei ole mua, on vaan me.